tullut tämmönen kaitsu. Kyllähän tää nyt ollaan sitten hirmu suosittuja teillä. Joo, miltä se nyt tuntuu näin turkulaisena? Kiitos, no se olikin, joo, tää on mä. Sitten meillä on yläkerrassa on tämä Haminan kauppaoppilaitoksen ystäviä koko yläkerta täynnä, eiks niin? Ja niin, huomaatte, niin ne nyökähteli siellä ja ne on sitä mieltä, että minulla sopii paremmin bokserit ja Kaitsulle oikein pitkät housut. Kiitoksia tytöt, joo. Ja sitten Katri tyttö on täällä myöskin ja Katri lähetti minulle ja Katsille tämmösen hienon. Se on muuten aika paljon teikäläisen näköinen, kun huomaat. Kerrankin on 3 pöllöä samassa MTV-ohjelmassa. Joo, onneksi onko Kaitsu sitä vaan, että tuntuu vaan kiviä teille tulevan. Hieman katkerana siirryn tänne. No joka tapauksessa herra se, tervetuloa. Ja mistä päin? Maisesta näes. Tampereen miehiä. Tampereelta. Miten Tampereen mies on lähtenyt napakymppiin? Pistin kortin 3 kuukautta sitten ja sitten joudun tänne. 3 kuukautta sitten? Joo. Aika nopeasti pääsit. Meillä on aika monen ruuhkakortti. Antaa tulla korttia lisää, ei se siinä. Eiks Tampereelta ole nyt likkoja sitten? Kyllähän siihen tyttöjä ainakin 2000 ylimääräistä on, että... Onks sä niin kauhean ronkeli, tulle mikään mä vähän ronkelikin, että jos se vaikuttaa sitten. Joo, et sä oot tiukka mies. No selvä, mitäs P, mistä päin P on tullut? Terve. Hämeenlinnasta. Hämeenlinnan mies. Mitäs Hämeenlinnan mies? Mitäs siinä? Ihan kiva kaupunki ja siinä. Mukavasti lähtenytkään. Kyllä. Ei oo vielä matkakumppania löytynyt. No ei oo. Onko sä hakenut kauheasti? No oomen vähän. Ei paljon. Silloin tällä on. Terve A, mistä päin? Lohjalta. Lohjan miehiä. Mitäs Lohjan miehiä? No, mitäs? Siinä me pärjäämme. Hyvin pärjää. Joo. No minkälainen kunta tämä kaupunki, tämä Lohja on asuu? Se on sellainen pieni ja rauhallinen paikka. Pieni rauhallinen? Joo. No, selvä. Tervetuloa. Ja sitten mennään tänne meidän likauluakseen. Onko nimittäin, meillä on molemmilla tämmönen vähän niin kuin ulkoilulenkkeilyvasus. Urheilija. Firman puolesta sain oikein haalarit, kun lähdin töihin. Mistäs päin sä oot lähtenyt? Savonlinnasta. Savonlinnan liittoja. Joo. Ootko ollut oopperajuhlilla? En. Et oo vielä käynyt? Täytyy mennä. En ole. Et oo vielä En ole vielä käynyt. Ehkä ensi kesänä. Joo. Sä oot semmonen urheilullinen tyyppi, sulla on tämmönen urheiluopisto, vaan puhutaan. Joo. Mikä sun tulee susta liikunnan opettaja? Minä olen töissä siellä. Selvä. Voi vielä vaikka tulla. Vaikka tulisi. Kuka sun tehnyt sun kysymyksen? Minä ja kaveri. Kaveri. Mikä on ensimmäinen kysymys, minkä kaverin kanssa keksitte? Miten yleensä vietät vapaa-aikaasi? Heti vapaa-ajasta. No selvä, sitten lähdetään liikkeelle. Mitäs sanopi A? No, mä olen joko kaveritten kanssa polttamassa kämpillä tai sit mä oon juomassa pari olutta tai piirtelen kotona sarjakuvia. Piirtelet sarjakuvia. Ei tarvii ihan niin lähelle puhua, kun se kuuluu mulle. No hyvä. Piirtelet sarjakuvia? Joo. Onko se semmonen harrastus? On. Mistä sulla on tämmönen harrastus? No, se on ollut pienestä pitää. No, onko sulla sarjakuvalla joku oma nimikin? No on. Se on ilmestynyt Lohjalaisessa päivälehdessä ja se Joo. on Omenakylän Iloiset Veikot. Joo, Se on sellainen iloinen sarjakuva. Joo, ettei mitään siidariveikosta. Ei oo siinä. Joo. No entäs sitten B? No, mä normaalisti pelaan joko biljettiä tai sakkia tai sitten mä tiukan sottelen pitäisi. Muusikkoja myöskin. Biljardi. Missä on biljardin innostus? Hämeenlinnassa. No joo. Tää on Loiden Veskoon kanssa kova biljardipelaaja.
Voitko? Sitten. Oletko kasvissyöjä, ihmissyöjä vai kaikkiruokainen? Jaha, mitäs sanoo tähän? C. No, kaikki ruokainen. Sulla käy mikä vaan. Ihan mikä vaan. Sä et oo sillä tavalla, jos salat ja näpättää lautaselle, niin kaikki puuttuu. Juu, kaikki meni. No joo, mitä saa? No kaikki ruokainen, että syön lihaa ja syön kasviksia, mutta niin ihmisiä tähän mennessä syö. Tietääksesi. Tietääksesi sen? Joo. Entäs B? Kaikki ruokainen näin. Joo, että teetkö ketään semmoista ehdottomasti ruoka pelkästään heinäpuolta ja kaikki käy. Kaikki meni. Miksi sä tämmöstä menit kysymään? Kun sä oot ihminen itse. Mitä oot ruoasta tietää? Onko sulla lempiruokaa sit? Onko sä enemmän Olen vegetarista? kaikkiruokainen. Sulla käy vaan. Ihan hyvä vaan. Selvä. Ja sitten? No montako rintakarvaa sinulta löytyy? No, mitä sanoo tähän B? Tervetuloa sieltä Korkeasaaresta. Hetkinen, ne on kaikki ristissä, mutta mä oon laskenut niitä. Niin kuin molemmat on. On niitä enemmän kuin 5. Enemmän kuin 5. Mitäs C? 2. Siellä on jakaushelppote ja se on 2. Mitä saa? Pari hattua. Joo, kyllä nää on tavalliset korillat lähtenyt liikkeelle kun... Jaha sitten. No kun olemme etelän auringossa, niin saatko ottaa aurinkoa bikinit päällä, yläosattomissa vai ilman niitä molempia? Ohoho. No, mitä sanoo se? Kyllä käyt alasti. Otetaan vaikka kummatkin sitten. Et sulle ole mitään väliä, että vaikka ilman simmareita. Ei oo väliä. Mitäs? A. Ei oo mitään väliä, että kaikki käy. Kaikki käy. Kaikki käy. Ei, että luulis nyt täällä vaan muuta. Näin on. Joo. Entäs B? Kyllä oikeastaan niin. Niin, että niinku Mikaeli jos mitä, mutta itse sais mitään vaatteita, eiks niin? Niin, no en mä nyt niinkä possannut, mutta no, yläosa toki käy. Yläosa toki käy. Joo, että kyllä nyt puhuu tämmöisiä niinku huomasit, mutta kyllä kun rannalle päästään, niin mutta melkoista alkukankeutta. Leirillä. No, yksi vielä mahtuu. Oletko duunari, narri vai herra? Aika kivasti tehty kysymys. A. Duunari, olen töissä. Olet ihan... Olen ihan kunnon työtä. kunnon työtä teen. Mitä tekee B? Oletko näistä joku? Voisi sanoa oikeastaan, että mä oon vähän molempia, että on duunari, mut sitten joku voi pitää mua vielä narrikin. No, se on sillä välillä. Mitäs se? Sanotaan, että herra. Ai. Tiedätkö mitä nyt sitten tapahtuu? Nyt sitten narri, tunnari ja herra vaihtaa vähän paikkaa. Katsotaan miten tässä mahtaa käydä, nimittäin meidän Pirti ja Nikka on täällä nyt sitten. Niin, nyt on erilaisia merkkilöitä taas pantu paperit täyteensä ja siinä on aika iso plussa tuossa kohtaa. Sanopas nyt sitten ääneen. C. C. No. Tuoppas Nikka pois, niin katsotaan nyt sitten noin herrat. Yksi aika kauheasti nauraa ja 2 itkee, että se on melkein helppo arvo. Katon nyt. Sanopas kuka on tää. Hymyssä sun oleva herra, joka on suorastaan tulossa lujaa vasta. Niin tietenkin. Laukku mukaan. Selvä. Noin. Hyvä. No, istutaan kun on päästy näin. Otetaan toi sun laukku ja katsotaan miten siinä kävi. Temppasetpa ne nappulat auki, niin... Oho, nyt se on ohi tämä homma. Sulla olisi ollut nimittäin Pariisi. Ja juuri kun Eiffeltornikin täyttää vuosia tässä, niin siinä meni Pariisi, mutta mitäs nyt olisi täällä sitten meidän Dubrovnik? No ei sitä nyt koskaan tiedä, sitten otetaan auki. Tämähän saattaa olla yllätys, täällä voi olla vaikka kerran. Se on vähän. Ei kun... Olen Naatali! Niin, Naatali on ihan siellä kiva unikoon päivät, voi nukkua koko viikon.